Tää syksy on kyllä aika nasta. Siis sehän on niinku hieno aika golfkentille, mutta harmiko loppuu vaan kausi. Tervetuloa SHG kausikoosteen pariin. Tää on järjestyksessä jo 8. kausikooste ja saman miehen kanssa näitä on väritelty tässä vuosien varrella ja tutustutaan hieman minkälainen mies tämä meidän kuvaaja Juho Manninen on. Jees, eli Mannisen Juho, SHG-jäsen vuodesta 2014, jos en väärin muista, ja aika pitkälti samaan aikaan on sitten, tai heti sieltä alusta asti on tuotettu myös näitä videoita tänne, ja toivottavasti ollaan saatu myös sitten välitettyä teille katsojille sitä, että mitä kaikkea tähän golfkentän toimintaan kuuluu. Ai millainen mä oon golfarina? Ehkä hillitty ei ainakaan ole se sana, millä voidaan mua kuvailla, että kyllä tulee tunteet näytettyä kentällä välillä. Ehkä jonkun mielestä vähän liiankin äkäsee. Semmoista vähän Tyrrell Hatton-maista käytöstä voi olla, mutta toivottavasti ei ole kellään mennyt hermot, jotka on mun kanssa pelannut. Että kyllä mä pyrin kuitenkin näyttää enemmän ne positiiviset fiilikset, että onnistumisten jälkeen sit tuuletellaan ja... Come on! Birdie. Ihana birdie. Toki siis golfarina myös hyvin tavoitteellinen ja tarkoitus on aina kehittää itteensä ja päästä aina paremmalle ja paremmalle levelille ja ehkä joku kerta sitten pärjätä vaikka seuran mestiksissä. Niin, ja itse asiassa seuran mestiksiin liittyy yksi huvittava tarina näiltä vuosilta, kun ollaan näitä videoita tehty, niin taisi olla vuosi 2018. Silloin seuran mestiksiin miesten sarjan tasoitusraja asettu 10,7 ja sinä vuonna itsellä 10,8 oli sinä päivänä tasoitus, kun mestikset pelattiin. Eli olin ensimmäinen henkilö, joka jäi rannalle. Olin mailojen kanssa siellä odottamassa, että tulisiko joku ilmoittaisi no-shown sinne, mutta ei sattunut. Ja tästä syystä tosiaan tuli tallennettua Tuomas Salmisen maaginen -13 kierros luukissa takaysille 9 reikään 9 birdiä. Jos olisin päässyt kisaan mukaan, niin en olisi sitten saanut tätä nauhalle. Eli ehkä tosiaan oli tarkoitus, että sinä vuonna minä en vielä mestiksissä kilpaile ja näin saatiin sitten tämmönen historiallinen suoritus nauhalle, ainakin paremmin kuin olisi sitten muuta saatu. Se ehkä yksittäisenä muistona jää mieleen näiden videoiden teosta. Ollut hieno nähdä kuinka paljon nämä kentät on esimerkiksi kehittynyt tämän vajaan 10 vuoden aikana. Mutta nyt jos miettii vaikka Luukin kenttää, että siellähän on melkein joka väylälle tehty jonkinnäköisiä hienoja uudistuksia ja siis ehdottomasti kenttä on parantunut tämän vuosien aikana. Ja sitten taas Lakiston kentällä ihan samoja juttuja, että jos Lakiston kentälle saisi etuysille räjäytettyä ton vitosväylä, joka on tuossa takana, ja sen tilalle yksi semmonen hyökättävä par vitonen, ja sit ysiväylästä saataisiin vielä jotenkin vähän paremmin semmonen iikelväylä, niin tämmöisillekin kaverille, jotka ei pysty sen mettän yli lyömään joka kerta, niin sitten tää Lakiston kenttä olisi mun mielestä ihan täydellinen. Tää oli mun 9. vuosi SHG-johdossa ja meillä viime syksynä tehtiin sinällään aika historiallinen temppu, eli me järjestettiin 2 osakeantia viime vuonna, 2 50 A-sarjan osakkeen antia ja molemmat myytiin loppuun ja sitä ei ole varmaan tapahtunut golf-yhtiöiden historiassa tässä nyt viimeiseen 25 vuoteen. Kokonaisuudessaan tämä kausi on ollut oikeinkin hyvä. Pelikierroksia meillä tulee olemaan varmaan semmoinen reilu 60 000, mikä on meille erittäin hyvä määrä. Ei päästä ihan niihin koronavuoden lukuihin, mutta toisaalta ei kyllä halutakaan, että silloin ne kentät aivan liian ruuhkaiset.
Meidän hallitus on asettanut sellaisen tavoitteen, että 55 000–60 000 kierrosta olisi semmoinen hyvä määrä meidän kentille. Että se aika monesti riippuu tuosta alkukaudesta, että minkälainen alkukausi saadaan aikaan, että kuinka aikaistin kausi saadaan polkastua käyntiin. Taloudellisesti tästä tulee hyvä vuosi. Liikevaihdollisesti me tullaan tekemään ihan niitä meidän ennätysvuosia. Tällä hetkellä näyttää, että tavoitellaan semmoista 1,7 miljoonan rajaa, mikä on meidän ennätys. Meillä on tänä vuonna otettu teemaksi meidän kenttä-hanke ja oikeastaan idean äiti tässä tapauksessa. Pia Vilmi, meidän aktiivinen puheenjohtajamme seuran puolelta ja Oyn hallituksen jäsen, niin Pia voisi vähän kertoa enemmän tästä meidän kenttäprojektista sekä pelaajana kehittymisprojektista. Päästään Pia ääneen seuraavaksi. SHG taitaa olla Suomen aktiivisin treeniseura. Kehity golfarina -projekti on jatkunut nyt 2 vuotta. Hommaa tehdään tosissaan, mutta kuitenkin rennosti. Siitä on hyvä esimerkki Tiko-Tiko-henkinen tapahtuma, jossa treenaamisen lisäksi nautitaan hyvää ruokaa ja viihdytään. Kaudella 2023 meillä oli uutuutena pelitaktiikan opetusta. Vanhaa tuttua, teematunnit, jotka vetää joka kausi paljon porukkaa. Koko tämän 2 vuoden aikana teematunteja on järjestetty yli 130 ja niissä on ollut lähes 800 osallistumiskertaa. Se on ihan huikea luku. Sitä suurempiin lukemiin me päästään kuitenkin vielä meidän videotreeneissä. Mapen ja Hanskun ja Juhon tekemiä videoita on nyt kaikkiaan 8 ja niillä on yhteensä huikeat 35 000 katsomiskertaa. Ihan huvikseen kävin tuossa kattelemassa, että kuinka paljon Golfliiton Minni ja Mikko-videoilla on katsojia. Täytyy sanoa, että me päihitetään ne aivan mennen tullen katsojamäärissä. Mape ja Hanskun selkeät opit on aivan huikeita. Hyvä meidän porukka. Jos golfari vaan haluaa, se voi jättää kentän yhtä hyvään kuntoon kuin se oli silloin, kun hän sinne kentälle meni. Moni meistä harmittaa, voisi jopa sanoa, että ärsyttää, jos lyöntijälkeä ei korjata. Sen takia me käynnistettiin tänä vuonna meidän kenttäkampanja. Me uskotaan esimerkin voimaan. Me luotettiin siihen, että meidän porukoista löytyy paljon sellaista jengiä, joka alkaa sitä hyvää esimerkkiä näyttää muille. Me kerrottiin tästä kampanjasta somessa, netissä, meidän klubeilla. Tehtiin kapteenin kanssa ohjevideoita. Kauden alussa järjestettiin kampanjapäivä. Jaettiin siellä Pidän huolta -väkilätkiä. Nyt kun kausi on ohi, niin voi sanoa, että tämä kaikki todellakin kannatti. Jengi lähti tähän mukaan. Nyt on oikeastaan se hetki, kun pitää esittää kiitos jokaiselle teistä, jotka olette korjanneet niitä omia jälkiänne. Ja ihan supersuuri kiitos kaikille niille, jotka on korjanneet myös muiden jälkiä. Mä tiedän monta meidän pelaajaa, jotka joka ikisellä pelikierroksellaan on korjanneet kaikki mahdolliset jäljet, jotka ovat suurin piirtein ehtineet korjata. Tämmöinen kentän korjaaminen on maratonlaji. Sen takia meidän kenttäkampanja jatkuu tästä eteenpäin. Toivottavasti saadaan vuosi vuodelta enemmän aktiivisia korjaajia mukaan. SHG:n strategia. Yksi kulmakivi meillä on urheiluseura, toiminta ja kilpailutoiminta. Ja kilpailukausi on ollut taas todella aktiivinen. Meillä on pelattu Finnish Tourin osakilpailu, on pelattu Mid-Touria, tietenkin seuran mestaruuskilpailut ja paljon muita mukavia tapahtumia sekä golfkilpailuja. Seuran mestaruuskisoja pikkasen tuunattiin tälle vuodelle, eli kehitettiin tämmöinen Mestis Festis -juhla, mestaruusjuhla sinne finaalipäivälle ja sehän onnistui aika kivasti. Meillä oli täällä itse asiassa kilpailun tuntua pitkästä aikaa. Mestaruuskisat oli myöskin harvinaisen kovatasoiset, eli tänä vuonna miesten sarjaan yleisen sarjan mestaruuteen mestaruuskilpailuihin piti olla 8,5 tasoitus, eli siellä oli kovat tasosta porukkaa viivalla tänä vuonna. Ja yleisessä sarjassa tänään tuloksella +5 kolmannelle sijalle Juho Rintala.
Ja sitten mennään tuloksessa, siirrytään niin sanotusti tuonne pakkasen puolelle, eli hienolla tuloksella -6 kakkoseksi Joni Viiri. Kiitos. Ja tänä vuonna mestariksi, varmaan voittaja saa sanoa monennenko kerran, mutta huikealla tuloksella -16 Tuomas Salmi. Joo, täytyy sanoa, että kiva oli taas päästä mestiksiä pelaamaan muutaman vuoden tauon jälkeen tässä. Niin sai kalenterin osua kohilleen. Ja täytyy sanoa, että kiva, että tänne on myös saatu tänä vuonna vähän tällaista juhlan tuntua ja oli hienoa, että täällä oli porukkaa noilla loppureillä mukana ja viimeisen greenin vieressä, niin saatiin ihan kunnon kisan tuntu tänne. Ja kenttä oli viritetty loistavaan kuntoon, niin iso kiitos kenttähenkilökunnalle siitä, että varmasti erityisesti nämä Lakiston greenit, niin en usko, että hirveästi parempia Suomesta tällä hetkellä löytyy, että on kyllä aivan loistavat. Ja toivottavasti nähdään taas ensi vuonna mestaruuskisoissa. Kiitos. Tänään kolmanneksi naisten sarjassa Anne Huomanen. Kiitos. Ja kakkoseksi Hanna Moore. Ja tänään voittoon parin lyönnin erolla Hannaan nähden Reetta Teräväinen. Ensimmäisenä kiitoksia pelikavereille. Oli mukavaa pelailla ja nähdä vähän uusia kasvoja kanssa. Ja kiitos seuralle ja kenttähenkilökunnalle. Ihan oli puitteet taas tuolla kentällä, että ei greenejä voisi paremmassa kunnossa olla. Ja kiitoksia siitä, että saa seurassa pelailla edustuspelaajana, vaikka tuolla muualla asustelen tällä hetkellä. Kiitos! Golfkenttähän ei ole ikinä valmis, eli sitä täytyy uudistaa ja ylläpitää ja huoltaa ja hoitaa. Ja niitä toimenpiteitä on meillä kiinteistöissä ja konekalustossa ja tietenkin itse tuossa meidän tärkeimmässä eli golfkentässä. Viime syksynähän me aloitettiin meidän Lakiston kentän bunkkereiden remontoimista ja viime talven aikana rempattiin toi meidän Luukin pukuhuonerakennus, mitä oli toivottu meiltä jo pitkään. Ja nyt sitten löydettiin siihen semmoinen sopiva toteuttamismalli ja porukka, tekijät. Ja varmaan suurimpana muutoksena viime talven ja kevään aikana rakennettiin tuohon meille uusi parkkipaikka ja lähipelialue ja annetaan meidän Proon Markus Ervastin hieman avata lähipelialueen tarinaa. Täällä ollaan Lakiston uudella lähipelialueella. Tästähän edellisessä videossa jo vähän puhuttiinkin ja silloin oltiin aloitettu täällä työt näiden uusien lähipelialueiden osalta, mutta nyt täällä alkaa näyttää vihdoin valmiilta. Eli täällä on toi meidän vanha greenilaajennus ollut käytössä jo melkein koko kesän. Siitä on tullut tosi hyvä palautetta ja kun täällä on vetänyt treenejäkin, niin on ollut kyllä tosi toimiva toi laajennusosa. Eli tuosta greenistä tehtiin vähän tommonen L-mallinen, mutta nyt myöskin sitten toi takana oleva uusi viheriö, niin se alkaa olemaan periaatteessa kunnossa, että ensi keväänä varmaan päästään heti kauden alusta käyttämään tätä. Ja mun täytyy sanoa, että tästä tuli kyllä tosi hyvä. Tää on tosi monipuolinen, että käykää hyvät ihmiset täällä harjoittelemassa. Täällä pääsee lyömään aina 70 metristä alaspäin olevia lähipelilyöntejä ja ne on kuitenkin sitten ne lyönnit, millä te sitä tulosta tuutte parantaa. Yksi semmonen hyvä muistisääntö nyt olisi kuitenkin, kun meillä on tää meidän kenttäkampanja täällä menossa, niin paikatkaa ne jäljet. Meillä on täällä hiekkalaatikoita,
kun te olette harjoitellut, niin ottakaa sieltä hiekkalaatikosta sitä hiekkaa ja korjatkaa sieltä niitä divotin jälkiä. Että nytkin täällä hienolla nurmella, niin kuin tässä pyörii, niin täällä on vähän turhan paljon näitä korjaamattomia divotteja. Sillä me pidetään tämä lähipelialue hyvässä kunnossa ja sillä me myöskin mahdollistetaan, että meidän kenttähenkilökunnalle jää aikaa panostaa sitten tuohon kenttään ja hoitaa sitä, kun ei tarvitse korjata muiden jälkiä. Tähän loppuun vielä haluan kiittää kaikkia osakkaita, jäseniä, sidosryhmiä, henkilökuntaa ja kaikkia pelaajia, ketkä on SHG:ssa tänä kesänä vierailu. Munkin puolestani oikein hyvää loppusyksyä ja talvea. Ja pistäkäähän swingi kuntoon vaikka Vantaankosken golfhallilla tulevan talven aikana. Ja kaikki treenailee lähipeliä sitten ensi keväänä.